taas niitä, mitkä on ihan pennun näköisiä. Joo. Mulla sattui tässä jossain, ei täällä kuvauksessa, että semmonen tuli koira, se oli aivan pennun näköinen. Oliko sama värinen? Oli. Se on varmaan tämän velipuoli ollut. Niin. Okei, mä sanoin, että toi ei tänne tule. Mut sit se olikin, mä en muista kuinka vanha se oli, mutta se oli niin pennun näköinen. Okei, Hippi on aikuinen ja se riittää mulle. Ja harrastatteko te agilitin kanssa? Okei, alright. Mä lähden tanssimaan vähän sen Hipin kanssa ja jätän sut tähän näin. Hippi, mennä! Okei, sitten mä annan sulle sen hihnan pään ja mä vähän rapputtelen vielä. Joo. Noi, hieno. Sitten me ruvetaan leikkimään. Ota talutin irti kaulaimesta. Pidä kaulaimen alta kiinni. Mä haen meille tuolta. Pidä se kaulaimen alta kiinni. Patukan, koiran kokoisen patukan. Ja heitä vaan se hihna tähän siihen sisään. Noin. Mä otan, ootko oikein vai vasen kätinen? Oikein. Ota koira toiselle puolelle. Ja mä otan patukan sulle. Vedät 2 kertaa maata pitkin, heität mulle, mä sulle. Eli pallotellaan sitä edestakas siinä. Ei, sä päästät sen irti. Kato mua silmiin, kun heität sen, niin tulee suurin piirtein perille. Sä et saa olla kyykyssä, nouse ylös. Noin. Pidä vähän kiinni. Mä menen tonne ensin, sit päästetään ylös. Hyvä. Päästä koira irti 2 kertaa maata pitkin ja pallot. Laita vaan 2 kertaa maata pitkin sitten. Pia, se ihan reilusti. Joo, no niin. Vieläkin vaan. Noin. Hyvä. Ota pannan alta kiinni koiraa. Joo, ja anna patukka mulle. Katsotaan leikkiikö Hippi mun kanssa. Nouse ylös seisomaan, päästä koirasta irti. Oikein, kunnes katsotaan.